Kiitos ja tuntuu ihan huikein hienolta, että tämä oli valtavan hieno osoitus siitä, että ollaan tehty oikeita asioita meidän asiakkaille. Tuntuu kyllä ihan todella hyvältä. No, tämä oli hyvin opettavainen ja välillä jopa rankka, että joutui tosissaan niin kuin oikeasti mylläämään ja miettimään niitä omia prosesseja ja miettimään tarkoin, että mitä kaikkea me ollaan tehty, ja siinä samalla matkalla heräsi itsellekin ajatuksia siitä, että miten voisi vielä parantaa. Mutta loppujen lopuksi niin ollaan todella tyytyväisiä ja onnellisia siitä, että lähdettiin, että en kadu missään nimessä lähtöä kilpailuun. No, mun mielestä ihan mikä tahansa asiakaspalvelutiimi, joka toimii niin kuin asiakkaiden kanssa, että kyllä tämä on semmoinen niin kuin oppimismatka tiimille ja sille organisaatiolle, että kuka tahansa, joka haluaa kehittää ja vähän saada ulkopuolisen näkemystä siihen, että mitä voitaisiin tehdä paremmin, mutta myös se, että missä ollaan onnistuttu, niin ihan suosittelen kyllä kaikille. Ehkä se mun päämesitsi on se, että me tehdään kaikki todella tärkeää työtä. Et mun mielestä kaikki ne, jotka toimii asiakasrajapinnassa ja saa kohdata sen asiakkaan ja varmistaa sen hyvän palvelu- ja asiakaskokemuksen, niin tekee todella tärkeää työtä. Että siinä mielessä Suomessa on mun mielestä todella korkealaatuinen asiakaspalvelu, ja on mun mielestä hienoa, että tämmöisiä kilpailuja järjestetään, jossa pääsee sitten myöskin vielä vähän tsekkaamaan, että mikä se oma taso on.